Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Nyt ollaan päästy tämän traumoja käsittelevän videosarjan 5. osaan. Ja tällä kerralla on aiheena lapsuuden vaikutus ja ACE-tutkimus. Mikä tämä ACE-tutkimus on? Niin se on tällainen 90-luvulle julkaistu tutkimus, johon osallistui 17 000 ihmistä Yhdysvalloissa. Ja tämä lyhenne tulee sanoista Adverse Childhood Experiences, eli haitalliset lapsuuskokemukset. Tässä tutkittiin siis haitallisia lapsuuskokemuksia ja niiden vaikutusta myöhempään elämään. Eli tässä testissä on 10 haitallisiin lapsuuskokemuksiin liittyvää kysymystä, ja jokaisesta kyllä-vastauksesta saa 1 pisteen. Tässä tutkimuksessa tosiaan kartoitettiin erilaisia kaltoinkohtelun kokemuksia, mitä ihmisillä on lapsuudessa. Ja siinä ACE-testissä on 10 kysymystä. Sä voit itse käydä tekemässä sen testin esimerkiksi osoitteessa mielipalvelut.fi. Se löytyy sieltä ja mä näytän sellaisen vieritysvideon myös, missä on nämä testin kysymykset. Mutta tosiaan nämä käsittelee erilaisia väkivallan tai kaltoinkohtelun kokemuksia, muun muassa emotionaalista laiminlyöntiä tai vanhempien eroa, päihteitä, väkivaltaa, hyväksikäyttöä. Ja mitä tämä tutkimus sitten paljasti? No ensinnäkin se paljasti, että yllättävän monilla vastaajilla oli näitä haitallisia lapsuuskokemuksia. Eli vain 1/3 niitä ei ollut ollenkaan. Ja sitten se paljasti myös muuta mielenkiintoista, eli sen, että korkeat pisteet tässä testissä korreloi sen kanssa, miten paljon ongelmia näillä vastaajilla oli sitten elämässä myöhemmin. Eli terveysongelmia, vaikeuksia eri elämänalueilla. Mä näytän seuraavassa diassa muutamia esimerkkejä siitä, minkälaisia ongelmia esimerkiksi liittyy näihin korkeisiin pisteisiin. No, mitä tästä kaikesta voidaan päätellä? No, tämä tutkimus näytti kiistattomasti sen, että lapsuuden vaikutus on todella merkittävä. Että se ei vaikuta pelkästään mielenterveyteen, vaan myös fyysiseen terveyteen, mitä sä oot kokenut lapsena. Ja nämä vaikutukset ulottuisivat myös yhteiskunnallisiin ongelmiin, niin kuin vaikka rikollisuuteen. Ja mun mielestä tämä tutkimus todistaa, että trauma ei ole vain yksilön ongelma, vaan että sen juuret on sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ja ne voi ulottua jopa sukupolvien taakse. Eli trauma siirtyy eteenpäin siinä perheen vuorovaikutuksessa ja sukupolvien ketjussa. Ja sen takia pelkästään yksilöä hoitamalla niin ei saavuteta hirveän hyviä tuloksia trauman parantamisessa, vaan se fokus pitäisi siirtyä sinne yhteisöön. Että sosiaalisen vuorovaikutuksen merkitys trauman taustalla, niin se on niin kuin haluttu unohtaa ja häivyttää, lakaista maton alle. Ja sitten lähestymistavan laajentaminen koskemaan myös sitä sosiaalista taustaa, niin vaatisi aika suurta näkökulman muutosta. Ja ehkä sellainen on tuloillaankin sitten vielä jonain päivänä, mutta se ei ole vielä tapahtunut. Tietolähteenä tälle videolle on käytetty muun muassa tätä kirjaa, eli Bessel van der Kolkin Jäljet kehossa. Hän on psykiatri ja tämän trauma-alan uranuurtaja. Suosittelen lämpimästi tätä kirjaa kaikille, jotka haluaa perehtyä traumaan tarkemmin. Täällä on myös siitä ACE-tutkimuksesta tietoa. Ja sen lisäksi, että luet ton kirjan, niin voit myös tosiaan käydä siellä mielipalvelut.fi-sivuilla tekemässä ton ACE-testin itsellesi ja katsomassa, kuinka monta pistettä saisit siitä. Eli suosittelen tutustumaan aiheeseen lähemmin. Se avaa uusia näkökulmia. Tämä lapsuuden vaikutus ja ACE-tutkimus. Nyt tässä vaiheessa kiitän sua katsomisesta ja palataan taas ensi kerralla. Moi moi!